että on se joulukiva, kun voi jumpata rauhassa ja ketään vaani missään tuolla seinen takana. Pau! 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 Vittua! Selvä se on! Hei! Vittu se on! Mitä? Siellä? Mikä helvetti sä jätkää? Hei! Minä olen metsästä! Moni! Mä oon mies! Mikä se oli? Minä en tiedä, se oli joku iljettävä otus. Mä näin sen meni tuolla. Miss? Minulla on ase. Minä voin tappaa sen. Nyt minä pelottaa, kun kuulun sen ääni asti. Tuolla! Minä näen sen! Missä? Tuolla näet sen! Missä? Jäkin sen metsästä! Miu! Se on vielä! Homma! Mikä vittu se oli? Mitä tapahtui? Siis, mikä vittu? Siis, mitä tapahtui mitä äsken? Mitä me nyt tehdään vittu? Siis se, me ollaan täällä ihan... Ääniä! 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 Poli! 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 Sano se! Nyt sä jätte lähdä! Vau! Kuoliks sen? Hyvä.